Sähköpiirustukset mä oon tehnyt jo. Uudet sähköt tulee olemaan paljon paremmat. Tähän tulee kaappi tähän kylkeen. Teen puusta. Mä pääsen vaan sirkkelijään, jossa on ollut käytössä. Teen siihen kaapiin ja sinne kaikki sähköt ja vivut ja kaikki mahdolliset kulkuvalot ja muut. Pistetään siellä päällä ja VHF ja poppikoneet ja laatikot. Kyljet, niissä on pelastettavissa ja ilmalla maalla.
pohjalevyt täytyy tehdä uusiksi. Mulla on noin 2-3 laatikkoa tuossa. Paljonhan tässä on hiomaa, mutta tämän syksyn projekti, ennen kuin kylmät ilmat alkaa, niin olisi noin kankaat takas seinillä ja vähän jotain pohjanpesu. Mä pääsin viimeksi tähän asti. Sitten se taas paskaseksi vähän tullut tänne. Täytyy pestä tää koko vehjen uusiksi. Tosin mä mietin, että jos mä vaan kuivaisin ton seisovan veden täältä vittuun ja lähtisin siitä eteenpäin, että pesistän ja tämän niin kuin ensin kuivaan ja sitten hio kaiken mitä hio, sitten imuroita, läävän, tyhjentää ja sitten tulee maito. Hyvän maalipurkin kanssa tänne ja alkaa sitten tekemään jotain. Mutta projekti etenee. Tää on kivaa tämmöset pikkunäpärtelmiä. Tää raapimista, miten asioita tehdään, mitä ne kuuluis tehdä, miten ne on tehty. Ja miten mä sinne päin vai teikö ne? Vai tuleeks tästä perseestä vai sinne? Nee. Mutta rock. Sailing vessel Milka. Aluksen nimi tulee tyttären nimestä. Tällä hetkellä myös päässyt omaa seikkauksesta. Kaikki meni hyvin, mutta mä oon tänään tytön. Kivalla. Ei kuulu enemmän, mutta mä kerron vähän tämmöstä. Omaa naamaa, niin mä en näihin videoihin kovin mielelläni laita. Välillä se tulee varmasti näin. Enemmän tää on tämmönen blogi, että kun paljon asiat voi olla. Kiitos kun katsoit, että saa tilata jos uskaltaa. Semmosta kanavalla paljon kiroilua, pään rääpimistä, avautumista, vittuutumisuutta, onnistumisia, epäonnistumisia ja kaikkea sitä.